Morjesta vaan kaikille, tässä on Ali Jahangiri ja vuorossa jälleen kerran viikko erittäin huono vitsi munamiehen äänellä. Tuskin Sauli Niinistön jenni, ihan tätä odotti, kun Sauli sanoi 6-9. Jos sä diggasit tästä tai et digannut, tuu ihmeessä kattoo mua ja kaikki mun koomikko kaverit joka keskiviikko on The Rocksin kello 8. Nähdään siellä, morjesta!